Nonni! No niin, miten meillä menee? Hyvin. Kiitos kysymästä. Erittäin hyvin. Kohtahan se on joulukin. Niin se alkaa miettimään, että mitä sitä joulupukin konttiin laittaisi. Mä käyn ottaa vauhtia tuolta Köpiksestä. Ai niin, sulla on se. Niin. Mulla on semmoinen pieni projekti tuossa. No mutta sehän on niinku just se sulla parasta siellä käy jollakin Köpiksen joulumarkkinoilla pyörimässä ja hakemassa lateille kunnon semmoinen tuliainen sieltä. Koska varsinkin kerkee niin kuin siinä lähtee tekemään tällaista pientä tapahtumaa, niin se on niin kuin just se, milloin kerkee. Niin kuin. Silloin aikaa tehdä kaikkea. Mulla ei ole mitään muuta kuin aikaa siellä. Mm-hmm. Mä yritän tosiaan tässä. Turun tuomiopäivä kehäkettuna, niin sähän nopeasti tekasit tarvittavat ja sitten sanot, että mulla on tässä vähän muutakin tekemistä, muutakin suunnitelmaa. Niin, jouluostoksia pitää mennä. Kyllä, adio. Yritin tässä kuumeisesti nyt saada näitä kaikkia Rogue Invitational-aikatauluja täältä näkyville, mutta mä en oikeasti osaa näitä hakea, koska niitä ei ole täällä internetissä enää, ne on täällä Instassa ja mä en osaa nyt laittaa tätä oikein, niin sellaista se on. Päällimmäiset fiilikset meidän reissusta. Annetaan Anu aloittaa. Mm-hmm. Meinaatko, että se olisi hieno korea tässä? Eikö samat kato bussin alle? Niin? Tämä on ihan helmi. Kuka siitä? Tuittu laittoi mulle viestiä, että tämmöinen porukka olisi lähdössä. Ja en mä tiesin tarkkaan tuitun sieltä. Ja no Minna sitten nähtiin Unbrokenissa katsomassa ennen. Mutta muuten niin kuin ihan tuntematon porukka. Ja heti vaan messissä. Totta kai mä lähden, kun vuosi sitten jo miettii, että meneekö. Sitten se jäi jostain syystä tai toisesta, niin nyt halusi lähteä sitten mukaan. Ja ihan helmireissu. Ja jotenkin se meidän porukka, niin tosi hyvää porukkaa ja kaikki oli samanhenkisiä ja kivalla reissussa. Ja hyvin järkästi. Siis todellakin. Mulla on just samanlaiset fiilikset. Se oli hyväkö sitä kateudesta vihreänä viime vuonna kuuntelin niitä Minnan hehkutuksia siitä, että kuinka mahtava reissu tuo Rogue Invitational oli. Ja totta kai siinä oli se just se ajatus, että no nyt kun se on Skotlannissa uudelleen, niin voisi lähteä, mutta kun se tulee kuitenkin olemaan siellä kolmannenkin kerran, niin pitäisikö siirtää vielä vuodella? Ja onneksi en siirtänyt, koska en ole kokenut Skotlantia ennen. Niin. Et ole siis kokenut, niin. Just Adun kanssa samanlaiset fiilikset, jos ajattelet, että ainoana niin pohjoisen asukkina tulee lentokentälle ja tietää, että niin kuin Minna on nähnyt aikaisemmin, niin siinä heti kun meni turvatarkastukseen, niin sitten satuttiin, Minna ja Late sattu tulleen siinä suoraan, niin oli ihan niin hyvääkin ehkä vähän sitä jännitystä nähdä sitten muu porukka. Sitten kun käveltiin, niin siinä oli kuitenkin Minna, joka sitten pystyi niin kokoaa sitä porukkaa ja itse sitten vaan tuli, että hei, minä olen vain minä olen pohjoisesta tämmöinen innokas fani, CrossFit-fani. Innokas kaveri. Ja porukka ei tiennyt vielä minkälaisen kaverin kanssa tekemissä, mutta oppivat tuntemaan tässä reissuaikana. Mä luulen, että se myös tietää kaikki, jotka on jäänyt himaan katsoa noita kisoja. Niin. Kyllä. Joo. Nekin muutamat suomalaiset, jotka on sinne eksyneet niin ilman meitä, niin tietää, että mä en tiedä, onko se hyvä vai huono juttu, mutta niin. Mä viime vuonna siis lähdin liatsomaan tätä koko reissua silleen, että mä tiesin, että se tulee Skotlantiin, että nyt lähdetään ja ei kun, en mä viitti. Ja Ilkkaakin taisin silloin kosiskella eikä lähtenyt. Sitten mä sanoin, että no, pitäkää tunkkinne, että
mulla aviomiehelle ei ole mitään muuta vaihtoehtoa kuin lähtee. Ja niin, sitten istuttiin siellä silleen, että joo, että otetaan hyvät paikat ja kaikkea. Ja nehän hyvät paikat oli mennyt, niin mä sitten mukamassa otin sieltä niinku parhaimmat paikat, mitä oli jäljellä, ja istuttiin piippuhyllyllä, koska ne meni oikeasti ihan salaman nopeasti ne paikat silloin. Ja menin tänä vuonnakin, se on sitten tarina erikseen, että miten me Tuitun kanssa saatiin sieltä sitten 12 lippua. Ja joo, se oli kyllä aikamoinen. Hirveä sähellys ja kohellus, mutta sitten kun oli liput saatu, niin eihän siitä sitten vanhana tapahtumajärjestäjänä ei muuta kuin ensimmäisenä, että miten saadaan jengi sinne ja missä ollaan yötä. Ja siinäkin saa olla silleen aika nopea sen majoituksen kanssa, että kun siinä vaiheessa oli jo tosi paljon Airbnb:t mennyt. Ei ollut enää kauhean montaa vaihtoehtoa 12 hengelle löytää majoitusta. Joo. Ja eipä siinä sitten löytyi tosiaan semmoinen pieni lukaali, missä jokaiselle löytyi oma huone ja tämmöistä. Ja sanotaan näin, että tuostahan nyt vaan niinku innostui, että hyvin, hyvin helposti voisi lähteä tekemään reissua. Ja muistatteko, ennen vanhaa oli regionaalsit ja kaiken maailman semifinaalit, niin ihan samalla lailla voisi sellaisiakin settiä, jos vaan toi lompakko venyisi. Joo. Kyllä, se pääsee. Ja siis sehän oli mahtava katsoa meidän WhatsApp-ryhmästä sitä lippujen osto ruljanssia. Siinä oli popcornit mukana ja sitten katsoi, kun Tuittu laittaa, että ostettu, eikö ei olekaan, sitten Minna laittaa, että ei saakeli, nyt ei toimi se ja se. Sitten niin kaikki on vähän jännityksissä, että mitä tapahtuu. Ja kaikki niin se on, mitä tässä tapahtuu. Missä me istutaan ja istutaan sitten yhdessä. Ja sitten kun me ollaan, siis sehän kun meistä ei kumpikaan osannut lukea ohjeita. Että pitää ottaa rivi, että ei voi ottaa 2 riviltä paikkoja. Niin se heitti mut 2 kertaa ulos, että mä yritin, että mä otan tosta 6 ja tosta 6, että me ollaan niinku vierekkäät, me ollaan 4 siinä. Niin se heitti mut ulos niin sellainen, että sanktiota saman tien muijalle, ei pääse. No reppi tuli heti. Mutta tärkeintä oli se, että saadaan paikat silleen, että nähdään maaliviivalle, saa nousta seisoo ja huutaa ja saa ottaa kuvaa. Joo. Kyllä ne sitten olikin oikeastaan aika nappia. Mä mietin vaan niitä kaikkia muita, jotka istuivat siinä meidän ympärillä, että aina kun Henkka ja Jonne oli lavalla, että kuinka hauskaa niillä oikeasti sitten oli siellä kuunnellut sitä meidän huutamista ja kilpistä. Kyllä mä uskon, että sehän kuuluu asiaan. Niin, siis että älä tuu CrossFit-kisoihin, jos et sä halua kuunnella. Niin kuin, jos ei kestä fanitusta, niin ei voi tulla. Niin, jos se meni siihen, että ei saisi niinku kukaan kannustaa, niin ajatelkaapa sitä mölyä, mikä oli Harry Lightfootilla ja sitten Lucy Campbellilla. Joo. Niin ajattele, jos sitä ei olisi ollut, niin kuinka lattea se fiilis olisi ollut siellä niin koko salissa. Siis sehän justiinsa sähköisesti koko tunnelma. Se on tarkoitettu siihen. Että me oltiin jo tyyli ainoat, ketkä siellä oli äänessä. ja siis se oli mahtavaa kuulla. Se oli mahtavaa kuulla Henkalta ja Jonnelta se, että tosiaan kyllä se kuuluu se. Kyllä se kuuluu se huuto sinne kisalavalle, vaikka itse tuntuu, että niinku eikö ne kuule aivan niinku kulutettuna yrittää huutaa ja siltikin se niinku semmoinen taustamöly, niin jotenkin itsestä tuntuu, että se katoaa se oma ääni sinne taustamöllyyn. Että niin. Joo. Annettiin kaikkemme. Annettiin kaikkemme. Joo, annettiin kaikkemme, kyllä. Kyllä, se on ihan varma. Sitten ehkä tästä niin aasinsiltana, niin mikä oli semmoinen, että mikä tavallaan niin kuin leuat loksautti, semmoinen, niin kuin, että tämä on se mun rogue-hetki. Mikä sai sen niin kuin jäämään mieleen? Mikä oli se niin kuin suurin iso semmoinen niin kuin juttu? Ei siis. Puhutaan kisalavalta, niin ei puhuta sieltä. No valitse yksi. Siis kisalavalta. Siis. Niin. Kisalavalta. No, mulle yksi semmoinen, niin kun pääsi sitten läheltä seuraa Jonnen sitä Piensaan Paunan maastavetoa. Kun näki, että nyt siinä on niin rautaa käsittämätön määrä.
Ja näki, että Jonnekin valmistautui siihen, että nyt kerron ylös ja sitten mennään. Ja kun se lähti, ja se ei ollut mikään semmoinen, että se nopeasti vaan tuli ylös, vaan tosiaan Jonne joutui taistelemaan. Taistelemaan sen, mutta kun se sai ylös sen, niin olihan se niin suomalaisille mahtava hetki. No, kyllä. Jep. Se sanoi, eikä mitään mieleen. Ei jäänyt. No mulla lähinnä se, mä en tiedä sitten, oliko se, että meillä oli niin hyvät paikat siitä, mutta musta se oli niinku mieleenpainuvia sillä kaikista ehkä kivoin, että pääsi oikeasti lähelle niitä urheilijoita. Sä olit siinä, otettiin selfieitä ja Ilkka oli siellä koko ajan ottaa selfieitä ja mä pääsin siinä siivellä heti ottaa kuvia ja nimmareita sun muita, niin että sitten se juoksueventtikin, siinäkin pääsi, niinku, sä pääsit niinku 20 sentin päähän kaikista urheilijoista, ne meni siitä ohi. Niin se oli niinku, ja muutenkin siinä lavalla, niin se oli ehkä se kivoin juttu, että se oli tavallaan, oltiin mukana siinä sen urheilijan kanssa, niinku ihan fyysisesti. Joo. Kyllä. Ja no se tähtihetki, siis kun mähän en alkanut sanomaan just niitä, että henkilökohtaisia tähtihetkiä oli just nekö, joku Olivia Kerstetteri sai siihen niin antamaan nimmaria ja ottaa noita selfieitä itsensä kanssa ja kaikki tämmöiset, niin kun niitä tuli kerättyä niitä nimmareita aikamoinen kasa, niin kyllä niin on tähtihetkiä tossakin tullut monilla. Mutta tietenkin yksi se tähtihetkistähän oli ennen sitä koko tapahtumaa, niin kuin itselle. Kun me käytiin Minna ja Tuitun kanssa siellä Legenda-illassa. Voi herra jumala. Ai niin se, joo. Astu ovesta sisälle ja joka paikkaan mihin käs päätä, niin aina siellä, tuolla on Rich Froning, tuolla on Matt Fraser, tuolla on Chris Wheeler, Krista Clever ja kaikki, Pekka Voitit ja muut, niin se oli niin kuin karkkikauppa olisi astunut. Siis käsittämättömän hieno semmoinen niin kuin homma itselle. Omalla kohdalla miten se ympyrän sulkeutuminen ehkä niin kuin Henkan kohdalla, kun näki sen, mitä hänellä tapahtui viime vuonna, ja sitten erävoitto, niin se oli ehkä semmoinen, niin kuin, että totta kai tietenkin Henkka kotisalilta ja kotisuomesta ja näin poispäin, niin siellä on niin aina eri fiilis, mutta se, että sä saat olla siellä paikalla ja todistaa sitä ja kannustaa ja näin poispäin, niin kyllä siitä tulee jotenkin vielä niin kuin isompi juttu. Ja tietää myöskin, niin kuin, että kuinka paljon se heille niin kuin merkitsi se, että siellä ollaan huutamassa nimenomaan suomeksi. Et siinä mielessä se oli ehkä semmoinen, niin kuin, missä niin kuin, mä tiesin, että hän on tehnyt paljon töitä ja osasin odottaa Henkalta aika paljon, mutta sitten tavallaan se, niin kuin, että näin hyvin kuitenkin meni ensimmäinen kilpailu takaisin akillesjänteen niin kuin leikkauksen jälkeen. Niin onhan tämä ihan siis jäätävä veto. Kun katsotaan jotain muita, joilla on tullut sama, niin ei ole niin kuin yltänyt siihen ihan niin kuin, esimerkiksi Gabi Mikala, joka oli vieläkin niin kuin kuntouttamassa, että hän ei ollut kisailemassa. Ja se, että kuin Henkka, se oli niinku varmana siellä, se ei niinku antanut sen vaikuttaa siihen, kun sitten tuommoinen loukkaantuminen saattaa olla siellä niinku takaraivossa koko ajan, niin se ei näky niinku yhtään siinä tekemisessä, että se oli niinku ei ollenkaan. Ei ollenkaan. Henkalle hatunnosto siitäkin, että se oli niin kuin me puhuttiin silloin, kun Henkka tuli siihen antaa nimmari ja otattaa sen selfien meidän kanssa. Niin mahtavaa, kun äijä on antanut kaikki itsestänsä aivan puhkia silti, kun se kamera on sillä lailla, että otapa Henkka meistä kuvaa ja saman tien semmoinen niin Pepsodent hymy, siis täydellinen semmoinen hymy ja asento ja kaikki tämmöiset ja sitten vaan niin hengästyneenä kännykkä takaisin. Ja ammattilainen hän siis vielä siinä samalla vaihtoi sen kameran asetukset ennen kuin hän otti sen kuvan. Joo. Kyllä. Koska järjestäjä kaikki kuvat sen jälkeen näytti ihan vika hyvin. Joo. Käsittämättä. Siis ammattilainen. Joka tavalla ammattilainen. Niin, kyllä. Niin, toi kuuluu siihen. Niin, se kuuluu, se on varmaan joku koulutus, minkä ne saa. Mutta puhutaan siitä, että mikä niin kuin noista, että olisiko urheilijasuorituksista niin kuin yllättynyt kaikista eniten, tai ehkä semmoinen, niin kuin, että en mä tiennytkään, että toi on noin kova. Taas hiljaista, kun mietitään, että hetki, mitä siellä tapahtuu. Että olisiko sieltä niin kuin jäänyt sellainen joku, mikä niin kuin oli semmoinen hetki, että on se Herra Jumala sentäs. Tämähän se oli se, että
jos niinkö, kun olen kuunnellut monta podcastia tästä niinkö Rokuen ennakoinnista ja muusta, niin totta kai Lucy Campbell ei välttämättä niinkään näyttäydy semmoisena niin voima-urheilijana. Joo. Ja Rogue kuitenkin, kun perustuu vähän tämmöisen, että siinä haetaan vähän voimamieshommaa ja tämmöistä sekoitettuna sen crossfittiin, niin totta kai ennakko-oletus oli, että tämä ei välttämättä ole Lucylle paras, mutta silti Lucy oli podiumilla. Niin se oli itsellä aika semmoinen hyvä ylläri. Ja sitten jos toiseen suuntaan katsoo, niin kyllä mulla oli vähän Guy oli aika semmoinen pettymys. Niin. Mutta siis suoritti jälleen kerran vähän omalla tasolla, että se kyllä. Totta kai semmoiset tietyt osiot oli hänen, mutta suuri osa lajeista niin mä ootin vähän enemmän. Niin. Joo, siinä oli aika paljon ailahtelevuutta. Siinä tietyissä jutuissa Guy on hyvä, mutta sitten ne, missä se on huonompi, niin tuntuu, että se oli jotenkin vielä huonompi. Että se keskiarvo oli niin alhaalla. Niin. Mä mietin sitäkin, että kuitenkin on ollut pitkä kausi. Nythän on niin kuin ensimmäistä kertaa on World Fitness Project, Gamesit ja sitten vielä tosiaan Rogue, niin siinä kuitenkin 5 isoa kisaa. Niin aika paljon se niin on näyttänyt syövän sit kuitenkin sitä, että nekin, jotka on ollut fiksuja tämän kanssa, esimerkiksi mietitään Laura Horvattia, niin kyllähän hän on niin ihan selkeästi suunnitellut sen, että hän on nimenomaan Roguessa ottaa sieltä omansa. Että jos me katsotaan sitten, hän ei osallistunut noihin gameseihin ollenkaan, ja sitten hän tekee World Fitness Project. Niin. Mikä siinä sitten, niin että tavallaan nyt vihdoin on niitä vaihtoehtoja urheilijalle. Että se saattaa olla niin kuin semmoinen, mikä tulee jakaa aika paljon urheilijoita jatkossa. Mä kaivan täältä samalla leaderboardia VFP:lle, mutta joo, jatkaa vaan. Mutta on jo kyllä varmaan pakko vähän valita. Tuo on 2, että millä linjalla lähtee niin rakentaa sitä kisakalenteria. Ihan sama mikä muu urheilulaji, niin se kisakalenteri, että se järkevöittää, että se niin jaksaa sen koko homman läpi ja palautuu ja on piikissä tiettynä aikoina, niin se on pakko vähän rakentaa se kalenteri. Niin, se on just, alkaa olla CrossFitissa vaikea niin tähätä sitä piikkausta. Koska jos ajattelet, että vuosi alkaa, niin siinä on kuitenkin Open ja sitten Vodapaloozakin on nyt niin aika lailla samaan aikaan. Iso. Niin, sen jälkeen siinä kuitenkin, jos haluaa niin CrossFit Gameseihin, niin sun pitää käydä kaikki kvartterit ja muut, mitkä on sitten siinä niin kesäkuuhun mennessä, melkein joka kuukausi jotakin. Ja World Fitness-projekti sitten kans, kun se osuu kohille, niin siinä voi olla, että se sottuu niin hyvin, että sä pystyt ilman mitään, että sulla jää semmoinen sopiva väli siinä, mutta siinä ei välttämättä tule semmoista, niin kuin, jos ajatellaan aikaisemmin, niin sulla on ollut syksyllä esimerkiksi semmoinen, että sä pystyt laittamaan niin off-seasonin päälle, alkaa sitten loppuvuodesta valmistautumaan vähän niin kuin Openia varten ja sitten alkaa taas se rulianssi. Niin kyllä mä uskon, että tuossa alkaa hahmottua semmoinen kausirakenne joka tavalla, periaatteessa voisi sanoa semmoinen CrossFitin kausirakenne. Eli sulla on ne tietyt ja sitten se jakaa porukka, sitten päättää itse, että okei, mä tähtään tähän. Niin, että mihin ne sitten. Se on mulle niin, se tuo mulle parhaimmat hyödyt. Ja sitten ne voi olettaa, että ne ei sitten, siinä niitä ei niin näy esimerkiksi World Fitness-projektissa tai sitten CrossFit Gameseissä. Rogue on tietenkin oma asia, kun se on semmoinen, mihin kutsutaan, niin jos ja onhan sielläkin qualifierit. Niin. Mutta sieltä pääsee vain 2. Mitä se oliko se, että sillä pääsi 1 molemmista miehistä ja naisista? Niin, taisi olla. Okay. Tässä mä kaivoin... Kaivoin tuon World Fitness-projektin tähän näin. Voidaan puhua tästä, koska
tämähän on tuttuja nimiä. Mm. Et jos me katsotaan, niin Laura on siellä tällä hetkellä 3. Ja ei toi 30 pistettä kauheasti hänelle niin kuin pidättele, samoin kuin Ariel Lowen. Mutta Ariel Lowen on käynyt myös tekemään yhden Hyrox-kisan tässä välissä. Joo. Joo, tavallaan Dustinin niinku- kanssa tekemässä. Joo, se on sen pieni juttu. Sitten Lucy Campbell on kuitenkin nyt, niin kuin sanoit, niin hän oli podiumilla Roguessa ja sitten World Fitness-projektissa on kuitenkin jaetulla kakkossijalla Horvatin kanssa. Täällä on nyt aika lailla näitä samoja nimiä. Samat Emma nimet. Toll, Emma Toll keskeytti Roguessa. Mä en ole nyt katsonut, mikä on se uusin lista, joita Oliviakin on niin, tuolla tippunut. Joo, jotka on tippunut tuosta niin kuin VFPn finaalista, mutta tämä, mitä tässä sitten niin kuin tulee käymään, niin mitä enemmän täältä lähtee kärkipään nimiä aikaisemmalle lomalle, niin sitä varmemmin tänne saadaan niin kuin uusia nimiä. Et sit jos me vilkaistaan myös sinne niin kuin miesten puolelle, niin se on vähän samaa. Jos tuosta niin kärkipäästä naisista, niin tämä on mielenkiintoista seurata World Fitness-projektissa omasta mielestä nyt Lucy Campbellia, koska nyt on aika hyviä lajeja, jos ajatellaan Lucy Campbellia siellä alkupäässä varsinkin. Entinen uimari, varmasti ensimmäinen laji on niin semmoinen, että sen voi heti laittaa, että siinä olisi niin Lucilla mahdollisuus ottaa se jopa se 200 pistettä. Ja sitten siellä on mä sanoisin, että Laura Horvatin semmoinen niin peleko, turmio tai turma, siellä oliko se 3. laji vai, no kuitenkin siinä oli parallette handstand-pusattaja. Joo, niin oli, joo. Niin se, jos Lucy Campbell vettää sillä lailla niin hyvin, että se tosiaan kaivaa hirveät kasat pisteitä tuosta niin alkupäästä, niin se voi sillä jo niin varmistaa sen, että se Laura ei saa kiinni sitä enää. Joo, mutta se on mielenkiintoista nähdä. Mä haluaisin uskoa mutta minun on pakko sanoa, että tässä on nyt niin kuin joku koira haudattuna, että kyllä se Horvat sieltä tulee ohi, koska se tulee aina ohi. Jos ei siellä ole joku tyyli tuumista pidättelemässä, niin kyllä se sieltä ohi tulee jollain. No, onhan siellä siis semmoisia lajeja, mikä Lauralle niin sopii kuin nyrkkisilmään. Enäpäähän, siis, niin. Että siinä tulee, jos se mun mielestä ainakin itselle se niin suurin mielenkiinto, niin mä alan seuraamaan kotisohvalta tätä World Fitness-projektin finaalia on sitten se, että miten käy tuossa Lucy Campbellin ja Lauran välissä. Mun mielestä se menee just siihen, että jos Lucy Campbell pystyy vaan saamaan niistä lajeista, missä Laura on heikoilla, niin parhaimmat mahdolliset pisteet, niin siinä saattaa tulla semmoinen niin voitto. Niin. No tässäkin jos katsoo nyt, että mitä siellä Skotlannissa tapahtui, niin Lauralla 760 pistettä ja Campbellilla 625. Että niin kuin Laura pääsi karkuun siellä. Et siellä on kuitenkin, eikö Lucilla kuitenkin on vielä ranteessa jotain? On, eihän se ollut jotain ranteessa, se ei ollut ihan vielä täysin kunnossa. Oli toi Alex Gasan oli ihan jäätävä, kun sehän oli just muutama kuukausi sitten autokolarissa ja nyt se on niinku kakkosena. Niin... Joo. Niin se oli kova. Kyllä, ja sielläkin niin hänkin jaksoi siellä kuitenkin olla kaikkien kanssa nimmareita ja kaikennäköistä kuvaa sun muuta ottaa ja näin poispäin. Et ei sekään henkisesti varmasti ollut mitenkään helppo suoritus. Ei todella. Voisi kuvitella, että niin kuin ensin selviytyä siitä autokolarista ja sitten sen jälkeen vielä lähtee tuollaiselle niin kuin isolle lavalle. Mutta se Aleksin miehen, se Jakein paitahan oli parasta, mitä siinä loppuhommassa tuli vastaan. Ai niin se joo. Mitä siinä luki? Mä en muista enää. Me kyseltiin siitä paidasta. Mä takia hakee mun puhelimeen samalla, kun tässä höpötellään, niin mulla on se kuva. Mulla on se kuva jossain. Joku support husband, kyllä. Joo, joku semmoinen se oli. Ja sekin oli silleen, että kuitenkin niin heilläkin niin kuin, mies on mukana joka paikassa.
Ja se on heille molemmille se juttu. Se ei ole pelkästään, että niinku vaan toinen tekee. Joo. Niin se on mulla täällä näin. Äiti löytää kuule. Löysin puhelimenkin. Eikö se ollut sillä, että sun oli just hänelle sen teettänyt, että siitä on yksi ainoa versio? Joo, kyllä. Et sitä ei ollut kyllä missään muualla. Täällä on hirveästi näitä kuvia, missä on vertailtu esimerkiksi Jessie Smithin kanssa noita kynsiä. Elikkä se on no niin. Sekin oli yksi tähtihetkistä. Oli. Emotional support husband, do not pet. Niin. Joo, niin oli. Emotional support. Se oli niinku täydellinen. Kyllä. Mä katsoin, jos mä saisin tähän niin näkyville jotenkin vielä voidaan ihastella. Mulla muuten piippailee enää mun kuulokkeet. Mä en tiedä, loppuuko mulla akku niistä kohta. Katsotaan, pitää hakea toista. Joko johon päällä. Semmonenkin vielä. Joo. Noin ja just okei. Siinähän on. Kyllä, ja varsinaisesti. Tämä oli kyllä hieno. Ja sitten tässä niinku just se, että puhutaan aina, että CrossFit on semmoinen niinku uskonlahko ja yhteisö ja kaiken näköistä. Niin kyllä se niinku huomasi tuossa, että minkälainen yhteisö se oikeasti on. Että vaikka sä oot tuolla maailman huipulla, niin kyllä siellä niin kuin ollaan se humble and happy, voisiko sanoa, kaikin puolin. Ja se oli mahtavaa huomata justiinsa tuossa loppuhommassakin se, että totta kai mehän mentiin sitten heti siihen niin heiluttelemaan, vilkuttelemaan tuskassa, että saadaan joitakin sieltä kilpailijoita fanikuvaa ja antamaan nimmaria, niin sittenkö se tämä James Breakin isukki käy siinä ja että hei, haluatteko te, kuka se oli, jonka se kävi äkkiä, oliko se Emma Lawson vai Alex Kasani? Me yritettiin saada. Joo. Joka tapauksessa niin se oli mahtavaa, kun se, semmoinen, että ei kilpailija, joka on päässyt sinne sisäpuolelle, niin sitten vaan, että okei, te haluatte, no niin, mä käyn hakkeen. Ja hakkee meille se urheilija siihen. Joo. Mahtavaa. Siis tämä kertoo sitten yhteisöstäkin kaiken, että se ei ole pelkästään sitä, että ne, jotka on siellä sisäpuolella, niin ne on vaan niitä korkeammalla jalustalla olevia, vaan siellä on just niitä, jotka ymmärtää sen, että nuo tyypit, jotka tuolla on ajan toisella puolella heiluttelemassa kättä ja huutelemassa, että ne on justiinsa etten nämä kaverit tekee töitä ja kilpailee. Että se on mahtavaa, että ne kuitenkin ymmärtää, että okei, semmoinen pikku asia, kun saada se tietty urheilija tai urheilijat tulemaan siihen, vähän vaihtaa muutama sana, ottamaan sen kuvaan, niin se merkkaa paljon. Kyllä, ja jos tässä nyt katsotaan, että kuinka paljon siinä tosiaan on rahaa kerätty ja mistä se tulee, niin sehän tulee nimenomaan, sieltä tulee bitcoiniin, sieltä tulee lipunmyynteistä, siitä, että me ostetaan niitä paitoja ja kaiken näköistä, niin että se ei ole vain yksi juttu, missä raha tulee. Eli siellä on oikeasti laitettu sitä fyrkkaa siihen, että nämä urheilijat voi tulla sinne töihin. Ja niillä on kuitenkin myös tämmöinen niin kuin Athlete Fund Products, eli näitä tuotteita ostamalla, niin me tuetaan urheilijoita. Jos me katsotaan näitä niin kuin rahaa täällä, mitä kukakin saa, niin vaikka sä olisit 20, niin sä saat palkan. Sä olet oikeasti töissä, sä saat rahaa siitä. Eikä pelkästään CrossFitin puolella, mutta Strongman ja Strong Woman puolella on myös niin kunnon palkat. Ei voida sanoa, että saisi sieltä sen yhden protskupussin ja that's it. Siinä mielessä myöskin se, että tässä näkyy just se yhteisön voima, että sillä yhteisön voimalla myös tehdään se palkka sille urheilijalle, niin kuin kuuluisikin. Ja siis kieltämättä Roku on ollut
erittäin fiksu, kun se on yhdistänyt niin 2 yhteisöä yhteen. Joo, Siis se oli, eikä se ole oli helppoa. huippu olla, ei, ja se oli huippu katsoa myös sitä niin voima. Siis sehän oli niin tehnyt siitä voimapuolen lajeista niin mahtavia semmoisia niin spektaakkeleita enimmäkseen. Joo. Se ei ollut sitä, niin CrossFit-puolella sä näet heti, että okei, siinä on GHD, siinä on tuota ja tätä, mutta kun tuolla voimamiespuolella, kun sinne tuli ne niin rattaat, mitkä oli Joo. se axle deadliftiä. Joo. Niin se ei ollutkaan semmoinen niin normaali maastavetotanko, vaan siinä oli tehty ihan niin vaunun renkaat. Eli semmoinen saatiin vähän semmoista, että niin vanhahtavampaa hommaa. Just tällä lailla, tuommoiset renkaat, niin se hyvin tuli semmoinen niin lisää mauste siihen kattomiseen, että vau, tämä ei olekaan niin perusmaastavetoa. Ei ole mikään perusmaastavetoa, ja tässäkin niin, pitää muistaa se, että toihan ihan hirvittävän painava. Mä en kuoleksenikaan muista, mitä siinä oli painoa, mutta niin, Andrea Thompson taisi sen tämän vetästä silloin. 720 lb. Nyt äkkiä Ilkka laskee, paljonko se on vetänyt silloin. Paljon se oli paudoina? 300 jo. 720. 326. Joo. Et kyllä se niin kuin jonkun verran on siellä painanut, niin sanotusti. Joo, 326. Joo. Niin, ja sitten vielä kun ajattelee, että se ei ole semmoinen perus painonnostotanko, mistä saa hyvä otteen, että sä pystyt oikein lattaa lukko-otteisiin ja nostaa, vaan semmoinen paksu mötkäle, josta hyvä, että en usko, että ne saa edes niin peukaloita ja etusormia yhteen, niin siitä sitten yrittää kammeta ilman lipeämättä. Niin mutta sillä tämä Strongman ja CrossFit, tässä on paljon samoja elementtejä, niin kuin mitä CrossFitissa me tehdään ihan samoja liikkeitä, ne on sillain, niin kuin, tosi kätevä yhdistää kanssa, että me niin kuin tehdään ihan samoja asioita CrossFit-salilla, mitä nämä tekee nyt täällä, mutta tämä on sitten taas se promille maailmasta, mitkä on niitä maailman vahvimpia, niin ne pystyy tekemään niitä vähän eri painoilla ja pikkasen eri objekteilla, mutta ihan samoja asioita me tehdään niin kuin CrossFitissa. Niin. Jep. Ja se on mahtava nähdä sitten vielä, niin kuin, että jos me laitetaan noita crossfittareita ja just joku Hooper vierekkäin siihen, niin kuin Mitchell Hooper laittaa vierekkäin, niin kyllä se Henkka näyttää aika lyhyelle siinä vaiheessa jo. Joo. Jos sitä niin kuin, no on kyllä isoja jättiläisiä, että se oli legendaarinen se kuva lateesta, kun sillä oli 5 näitä voimamiesurheilijaa siinä fanikuvaa. Joo. Niin late näytti niin pieneltä, kuitenkin lateekin on semmoinen 180 senttinen. Niin, silläkin on niin kuin sitä vartta silleen, että se on sitä pituutta. Mä katson, jos mä saan tämänkin näkyviin, niin voidaan sitäkin ihastella. Siis se itse Thor tavattiin, ja hänhän oli siis ihan hirvittävän pitkä kaveri. Et kyllä siis niinku, olisin kuin napaan ollut suurin piirtein. Se on just, että siinä tulee niin semmoinen pikkulapsiolo. Kun siis kaveri ottaa kainaloon sut. Laittaa sillä lailla, että sä niinku mahut tonne kainaloon ja sitten otetaan tässä panikuva, niin selvä. Kyllä, siis se on niinku, on kyllä ihan on ihan validi homma. Tosta. Joo, ja netissä oli se joku kuva, kun takaa. Joo. Ei ole vaikea. Tai on se... Tai siis on silleen, että hetkinen, kenenkä kainalossa se oikein pilkistää siellä. Pikkasen näkyy tuolta vähän se. Kyllä. Mä tosiaan yksi, mitä mä oon huomannut, että nämä rokoja ottaa noin kaikki lajit pois. Sen jälkeen, kun ne on julkaistu ja tehty, niin tässäkin niin en nyt mä olisin täältä kaivannut sen ekan lajin, mutta mä löydän täältä nyt vaan näitä vendor-villake-kuvia, missä Iron Game olutta tarjolla.
Siinä se mielessä niin ovat... Vendor Villagekin oli kyllä semmoinen, Juu. semmoinen miten se sanoisi, kokemus sinänsä. Kuitenkin siellä oli hyvät kaikki nämä isot merkit, ja varsinkin Frog Ribsit oli itselle semmoinen kuin Aussi-merkki. Yrittää tilata täältä Suomesta Frog Ribsia, niin ne on aina jonkun 80-100 se. Niin nyt siellä oli ne huippu Frog Ribsit, sitten hintana oli joku 35-40 poundaa. Eli ei lähes mitään. Niin olihan se semmoinen tilaisuus. Mitkä kripsit sä oot oikein ostanut? Kyllä mä maksoin 65 € niistä. Mulla oli 40. Mä en tiedä, miksi ne maksaa sen verran. Mutta ja mä ostin ne Ilkalta, kun ne oli loppuun myyty jo perjantaina. Sitten mäkin olisin halunnut Ilkasta, että no mulla on ihan ämmät tuolla nyt. Että otatko sä ne? Joo, otan. Mä otin ne sellaiset toisenlaiset. Mulla on eri kripsit. Joo, sulla on ne kapeammat, eikö ollut? Mä otin sellaiset, no jolkit ja sitten all aroundit, niin ne oli molemmat 50 semmoisena. Okei. Joo. Selvä. Hyvät. Ja sitten olihan siellä siis kaikenlaista aktiviteettia, siis Thorin vasaroiden nostoa ja se ekopaikkiammuntaa ja mitä kaikkia siellä maastaveto ja golfi. Siinä piti minuutti kai tehdä maastavetoa ja sitten oli minuutti aikaa lyödä mahdollisimman pitkä golflyönti esimerkkinä. No miten sulla meni? Mä en sitä tehnyt, Tuittu ja Meri kävi siellä. Aivan. Ne taisi vetää pidemmälle, kun yksi kundi tuli siinä jälkeenpäin. Se oli hirveän pitkä ja voimakas mies, crossfittaja. Niin Meri ja Tuittu, ne molemmat veti ne lyönnit paljon pidemmälle kuin se kundi. Se oikein tuli siihen rehentelemään hirveällä swingillä. Ja, niin se lyönti ei kantanut yhtään niin pitkälle kuin meidän muikkileiden. Että eikö se ole? Mistä se johtuu? Tekniikkalaji. Oisko? Joo. Se oli makea se Erkshuutti. Mä kävin testaa sitä. Mä haluaisin hommaa sellaiset laitteet. Useammankin kerran lähden sunkaan tähän ostoslistalle sitten, mutta ennen kuin lähdetään ostoskelemaan niitä, niin mietitäänpä vähän, että miten näillä äijillä meni. Jeffrey Adlerhan veti sieltä niin nyt sitten toistamiseen kruunua päähän, ja kyllä siellä niinku hyvän shown antoi Justin Medeiros, jota olen ehkä kaipaillut itse henkilökohtaisesti sinne niinku kärkeen. Hänellä on niitä podium-paikkoja, ja oli kiva nähdä, että hän on niinku saanut sitä hommaa sillä lailla eteenpäin, että on päässyt oikeasti taistelemaan näistä kärkisijoista. Kyllä. Ja se on ollut vähän alalireissa Medeiros, että nyt se oli messissä. Joo. Niin, että ollaan justiinsa puhuttu sitä, että pitkästä aikaa Justin Medeiros on alkanut näyttämään siltä, mitä se oli 2001-2002. 2022-2021. Mä voin yhtyä tuohon, kun siis mun mielestä tämä Rokue, se oli nähtävillä osittain tuolla Gamesissa, mutta nyt Rokuessa varsinkin, niin siellä oli semmoinen Justin, että se ei jäänyt sinne perälle ja jättäytynyt ja näyttänyt siltä, että nyt on puhkikaveri, vaan se oli selvästi terävämpi, mitä viime vuosina se on ollut. Jep, kyllä. Ja siellä oli myöskin semmoinen ehkä tietynlainen, voisiko sanoa rentous siinä tekemisessä. Et se ei ollut sellaista väkisin vääntämistä tavallaan, voisiko sanoa. Joo, se oli kyllä tosi rentona ja avoimena siellä. Hauskaa ja se vei eteenpäin sitä hommaa. Toisin kuin sitten taas Jason Hopperilla jotenkin tuntui, että se koko homma vaan levisi. Se vähän puristi mailaa. 6. Joo, kuulitteko te sen miten se asennoitu siihen, mikä se oli se, monessa laji se oli se penkkilaji. Oliko se lauantaina? Nyt en muista. Olisiko lauantaina ollut? Mulla on päivät. Oli lauantai. Niin katsokko se ajatteli sitä, että se penkki olisi sillä lailla, että kaikilla on sama paino. Niin sitten kun se tosiaan siellä menikin sillä lailla, että ne
punnittiin ja sitten se oli oma kehonpainolla tehtävä. Niin sittenkö se justiinsa niin masentuneena, että hän on kyllä hyvä, mutta kun tämä paino on aika paljon kovempi mitä muilla. Ja sitten Krennikovia se Jasoni kahdestaan sillä lailla, että no meillä on aina, että jos tässä on mitä niitä oli, 100 kiloa. Joo. Niin. Siinä ei kauheasti tuo kehonpaino auttanut, että se on niinku... Mutta se oli hyvä, kun se tuossa Voice Interruptedissa sanoi sen, että hän silloin kun se mitattiin se paino, oliko se keskiviikkona se mittaus, niin ja tuli selville, että se tehdään se penkki kehonpainolla, niin se oli aivan maansa myynyt. Mutta sitten se kisoihin lähteessä, niin se sanoi, että hän muutti sitten ajattelutapaa ja lähti sillä mentaliteetillä, että no nyt voitetaan tämä laji. Joo. Eihän sillä huonosti se mennyt, mutta se, että se lähtökohta oli vähän tommonen heikompi. Vähän kuulokkeet. Niin, joo. Sillä välin, kun Anu hakee kuulokkeet, niin tässä nyt niin näkyy, kun Haapalaisen loppukiri siellä kyseisessä lajissa. Ja kyllähän niin kuin näkyy, niin hän oli toisena sitten lajissa, että se kannatti. Tuli hieno. Siellä oli Hopperilla oli aika 9.31 ja Haapalaisella oli 10.26. Ja tosiaan niin Henkka siitä veti 95 pistettä, että kyllä niin kuin Haapalainen oli ihan 100% backiin, kyllä. Tuossa sen niin kuin näki, että ei ujostellut sitä sprinttiä, ei ollenkaan. Jakso kuitenkin niin pystyi tekemään sen ihan tolleen niin kuin kaikki muutkin. Tosiaan tässä nyt näkyy vähän Hopperin tekemistä, että mitä siellä tapahtuu, että sieltä se nousee se Hopperinkin tanka, että eipä se nyt niin, vaikka se olikin kehonpainoon verrattavissa, niin kuitenkin aika rennosti vielä juoksee maali yli sieltä, maalilinja yli hakemaan voittoa tuosta. Mun mielestä oli hauska katsoa sitä penkkiä, että se oli siinä mukana sitä penkkiä ja sieltä naisten puolella oli Horvat, Lowe ja Kampeli, jotka sitä otti sitten mukaan pisteitä siitä. Jaha, saadaanko me Anu takaisin sieltä? Katsotaan. Mutta joo. Se oli Rokuesa, niin siis tämä järkkääminen, se miten ne oli järkätty, siis koko tapahtuma, niin se oli aika huippu sillä lailla, että kyllä. Se ensimmäiset päivät, kun siellä oli niitä voimamieslajeja, niin ne vaihteli aina, että sulla oli voimamies crossfit. Siinä tuli sopivia välejä käydä vendor villageissa ja siinä tuli sopivia välejä käydä syömässä. Mutta sitten taas sä pystyt kans kuluttamaan sitä aikaa katsomalla niitä voimamieslajeja. Joo. Niin se siinä mielessä tuo Rokue niin tapahtumana, niin kuin, mä en ole hirveänä kiertänyt tämmöisiä maailman tapahtumia, niin tuo oli ensimmäiseksi tuommoisen isoksi meikäläisen täydellinen semmoinen, että siitä sai niin hyvä verrokin, mikä saattaa olla, että parempaa ei löydy tuohon tuommoiseen niin CrossFit-tapahtumaan. Jep. Ja tässäkin niin näkyy nyt Circus Press Medleytä, mikä mun mielestä on ollut niinku sellainen kaikista semmoinen niinku hampaita kiristelevin eventti voimamiespuolella, voimanaispuolella, kun he tosiaan niinku muutamassa minuutissa tekee sen suorituksen. Ja mietitään sitä intensiteettiä, mitä siellä niinku voi oikeasti olla. Tuossa on painoa ihan hirvittävä määrä ja lopussa tosiaan haetaan niinku maksimitoistoja sieltä, niin ei siinä niinku se, että
tykkään, niin palautuminen on ihan eri juttu. Eri juttu tämmöisessä, että kun sä joudut koko ajan painolla painamaan menemään siellä. Tuossa niin Circus-medlessä niin toi Trey Mitchell vei sieltä niin ensimmäistä pallia ja Mitchell Hooper sitten toisena. Tämä oli oikeasti tosi rankka lajina niin heille, että sen huomasi kyllä sitten aina sen jälkeen, että kyllä siellä niin ollaan oikeasti ihan loppu, että ei se ihan niin helppoa hauskaa välttämättä ole, vaikka se vähän sitten niin näyttäkin. Mulla on sitten tällainen kysymys teille, että me puhuttiin siis tuosta duolista, että mennään yli ja ali siellä. Joo, okei. Okay. Siellä mäpä katon, jos mä saisin tähän vielä näytettyä, että mikä näistä tuosta. Jaha. Tuonne ja noin. Eli yli ja ali ja sitten vielä vedetään kelkkaa ja sitten laitetaan säkkiä tuollaiselle korokkeelle. Niin tuliko hetkeäkään sellaista fiilistä, että kyllä mä tollasen voisin tehdä? Joo ja ei. Mulla tuli sillä, että mä lähtisin nyt hyppiä login yli, niin mulla varmaan just napsahtaisi joku akilles, kun ei ole varmaan hyppinyt noin korkealle tai tullut sieltä alas ja suunnanmuutoksia, mutta jos sitä olisi testannut, niin joo, mutta tuollain kylmiltään, niin mä mietin heti, että mulla varmaan menisi joku paikka. Niin. Tällainen masters-urheilijana kylmiltään. Niin, sama homma. Siis hitaastihan voi mennä. Sillä lailla hitaasti ja mitellen, joo. Nostaa jalat ylitse ja tipahtaa oikein pehmeästi siihen, mutta ei siis semmoisella vauhdilla, mitä niin Jonnekin meni esimerkiksi. Joo. Mahtavaa nähdä sitä niin semmoista, että sieltä niin hypättiin, ei niin kiivetty, vaan hypättiin yli. Joo, se meni oikein huolten sillä luotina siitä yli vai? Joo. Oli kyllä niin semmoinen, tiedätkö, sen jälkeen, kun nousi siitä tuolista ja jäi johonkin laukkuun jalka kiinni, niin kyllä oli niin maailman kömpelöin olo. Mutta siinä vaiheessa oltiin istuttu jo pitkään siinä paikalla. niin, että jos miettii silleen, että oikeasti, että tälleen masters-urheilijana katsomassa, niin kyllä niin. Tulihan se ihan jäätävän nopeita. Joo, kyllä. Tässä hidastuksessa näkyy nyt, että miten kivasti tuo säkki tonne, mutta kyllä siinä sai niinku sydämen tykötystä vähän ylös, kun mietittiin sitä, että osuuko se säkki siihen vai ei, vaikka sieltä tullaan lujaa niin, ja on sitä voimaa, niin kyllä siellä muutama näkyi silleen, että olisiko mennyt vähän ohi, tai sitten jopa tippuakin, että sieltä niin tosi yllättävää kyllä, mutta siis Laura vaan vei sen jotenkin taas hirveällä vauhdilla sieltä ohi. Ei sillä oli jo semmoinen mindset, että se tulee sen viemään niin kuin alusta lähtien. Joo, ihan alusta asti. Että sitten Spiegelillähän on etuna se, että nuo säkkien nostot on hänelle niin kuin ollut aina se juttu. Kyllä. Ja siitä miesten puolelta sitten Hopper, Krenakov, Sprague, top 3. Pitkät miehet. Niin, pitkät miehet. Yllättäen niin on helpompi niin kuin mennä tuollaisen tuki yli. Kyllä. Et, niin kuin, joo. Sitten mitäs mikä olisi, tuossa nyt on ollut Roguessa on aina sitä on pegboardia silleen sivuttain ja sitten on just joku duel tai jotain, niin koetteko te, että siihen niin kuin edelleen innostuu katsomaan sitä, vaikka se on tavallaan se sama asia, aina vähän testattu eri lailla? Se riippuu minun mielestä. Jos ajattelee sitä, että nythän se on nähty 2 kertaa sivuttaisbackboardia. Joo. Jos siinä on hyvät oheisliikkeet, niin silloin siitä voi saada kiinnostavaa. Mutta tämänkertainen se oli siinä
kinttaalla sillä lailla, että kyllähän sitä, siis kun siinä oli se, mitä siinä oli, penkki ja mikä siinä oli se kolmas? Penkki, oliko sandbag carry? Ei. Mikä siinä oli kolmas? No kuitenkin. Periaatteessa se oli vähän semmoinen, että siinä se penkki tämmöisenä vähän spessuliikkeinä, kun siinä oli kehon painolla, niin vei sitä mielenkiintoa sitten itse backboardista. Niin. Ja en tiedä, oliko kumpi oli ratkaisevampaa, backboardi vai penkki, mutta se backboardi ei välttämättä ollut nyt tänä vuonna niin semmoinen wow, kuin viime vuonna. Niin. Ja siinä backboardissa periaatteessa, kun se on vaakatasossa, niin riippuu missä sä istut katsomassa, niin sulla jää niin periaatteessa puolet urheilijoista näkemättä, kun se on siellä toisella puolella. Kyllä. Jep. Niin tavallaan niin logistisesti niin se ei välttämättä sillai, pitäisikö se olla läpinäkyvä, niin sitten näkisi niin kaikki urheilijat. Niin. Mutta siinä jää niin urheilijat vähän piiloon. Mä en ole ennen nähnyt niin livenä backboardia tollain, niin se oli ihan jees, mutta jos se on ollut niin monta kertaa jo, niin... No se on toinen kerta. Viime vuonna toi Petkowski, se aivan älytön albatrossi lensi vaan läpi siitä. Se oli jotain ihan käsittämättömän siistiä. Et nyt ei ehkä ollut ihan samanlaisia sellaisia. Yksi, mitä mä haluaisin heittää tähän vielä, molemmat teistä kuitenkin jonkun verran valmentaa, niin kun oli sitä keskustelua niistä käsillä punneruksista. Ja oliko se just niin kuin Pay the Piper, toi kutoslaji, missä oli sitä maastavetoa ja näin poispäin. Ja mä laitan tähän tämmöisen pikku videon teille seuraavaksi. Kas näin. Ja toinen vähän enemmän joustaa lantiosta ja toinen ei juurikaan ja näin poispäin. Tästähän tosiaan tästähän keskusteltiin niin kuin internettipalstat. Kyllä. Kävi kuumana tästä keskustelua, että mikä on se standardi, niin ajatuksia tästä. Ja mulle jos tiukkana tehdään, niin se pitäisi koko kroppa pitää aivan lukittuna. Siis sitä mä yritän nulle omille teineillekin, kun harjoitellaan handstand push-uppeja, että jos striktinä tehdään, niin ennen kuin sä lähdet sieltä laskeutuunkaan, niin sä veät sen koko kropan jämäkäksi. Sitten sä laskeut ja pidät sen jännityksen, että sä pääset pukkaamaan suorille käsille. Ja tuossa jotenkin itselle sillä lailla, niin jos ajatellaan, että ammattilaisena sä oot strikti opetellut sillä lailla, että sä kuitenkin vähän heilautat sitä. Koska periaatteessa tosahan sä et voi kippiä tähän niin normaalisti, kun sä oot wall facingina. Mutta kuitenkin se lantioavaus tuo sen helpotuksen niille käsille. Se ei ole niin enää strikti vaan. Se on mun mielestä justiinsa sen verran niin semmoinen, että se niin hyppää just sen pienen niin alueen yli striktistä, mikä sitten helpottaa tietenkin sitä kokonaissuoritusta. Samalla lailla kuin kipissä sä hyppäät sillä lantioaukaisulla sen tietyn vaiheen yli, mikä helpottaa sitten sitä käsien suuristamista. Niin. Mutta siis tässä tullaan just siihen sillä, että siis tää on liikkeenä vaikea, kun se on näin päin, mutta mä näen sen sillä, että jos niinku lantio tai polvi koukistuu vähänkään, niin se on jo kippiliike. Niin periaatteessa kaikki liike, mitä josta tapahtuu, jos se koukistuu, niin se on jo kippiliike ja polvi siihen perään, niin tässähän periaatteessa oikealla puolella tulee vähemmän, mutta vasemmalla puolella sitä tulee paljon enemmän. Ja sitten siellä oli muutama tyyppi, se oli ihan selkeä kippi niin kuin joihinkin muihinkin verrattuna. Totta kai rankahan liikkuu aina, se on niin kuin elastinen ja liikkuu näin, niin lantio ja olkapään välillä tulee anyway liikettä, mutta jos lantiosta alaspäin tulee, lantio koukistuu tai polvi, niin se on aina kippi. Sama onko se leuka tai muuta vastaavaa, niin se on niin vaikea liike. Ja sitten ei varmaan, no en mä tiedä miten urheilijat briefattiin, että mikä luetaan kipiksi, että
Että Niin. miten se on niin kuin, tavallaan briefattu urheilijoille, että saako olla liikettä vai Jep. eikö saa olla, että Jep. miten se on mennyt. No tämäpä on just se, niin kuin, että missä meikäläinen nostaa kanssa sitten handua pystyyn, on se, että mehän ei tiedetä sitä briefiä, minkä he on saanut. Että onko se sallittu, jos se on sallittu, niin antaa palaa sitten. Mutta tavallaan, että mikä siinä sitten niin kuin on, mitä me halutaan testata, on se kysymys. Mitä mä kuulin just Niin. tuosta briefistä, niin sielläkin oli sanottu se, että, niinkö, että lantio ei saisi niinkö missään, että se pitäisi olla lukittuna. Niin. Siinä tapauksessa nuo olisi niitä noudattajia, mutta se että tuo toinen joka niinkö nähtiin sillä lailla syyllistyneen tähän, niin oli Olivia Kerstetter. Joo. Niin Oliviahan niinkö siitä varmaan sisuuntuneena, niin sehän oli heti kun palasi takaisin tuolta Rock Invitationalta, niin alkanut, otti pallon, niin wallballin, ja ei se ollut wallball, niin semmoinen pienempi pallo, mutta semmoinen kuitenkin, että se piti sitä palloa, ja sitten laittoi kysymyksiä, että onko nämä nyt tarpeeksi striktejä. Niin siinä näkyy hyvin myös, että Olivia on ymmärtänyt sen, että okei, kritiikkiä tulee, mutta sen voi joko sillä lailla suuttua siitä tai sitten käyttää sen, että okei, korjataanpa tilanne, että tätä ei pääse kukaan sanomaan. Käyttää hyödyksi, niin. Kyllä. Ja sitten, eikö tuolla Hovrardilla oli aikamoista kippiä kanssa noissa tuossa liikkeessä? Silloin oli ehkä pahimmat kipit mun mielestä. Niin, kyllä. Tästä lajista mun mielestä kaikista paras oli just tämä, mikä tässä nyt näytellä näkyy, niin tämä Adlerin ja Wellnerin niin lopputujaus. Ja niin kuin näkyy, niin urheilijathan juoksee tuosta päältä. Ja ihan siis karvan hieno ero siellä kahdella championilla. Ja yksi tietenkin on aina ylitse muiden. Ja tiedetään semmoinen eräs herra nimeltä Colton Mertens, hän on aikamoinen näissä jutuissa ja hän tuossa tosiaan otti siitä 100 pistettä. Ja mä täältä kaivan hänen maastavetojaan teille näytettäväksi, niin jos me lähdetään katsomaan sitä, että miten se rauta sieltä kesyyntyy sikafarmarin käsissä, niin kyllähän se ihan käsittämätön on. Voimaa löytyy ja käsillä seisontapunnerrukset on ihan uskomattoman nopeita ja hänelle ei kyllä mikään kipannut yhtään mihinkään. Siinä on välitykset kohdillaan. Siinä oli todellakin välitykset kohdillaan. Ja siis huomaa, että Colton Mertens on niin yleisön selvä suosikki. Siis näkyy pelkästään siitä, että se juoksulaji. Niin Coltonihan jäi hittinsä viimeiseksi. Siis totta kai voi opettaakin, että jos vieressä on semmoisia 180-senttisiä tai 90-senttisiä, joilla on pitkät raajat, pystyy kevyesti juoksemaan sitä kovaa tahtia, niin sitten tuolla rungolla, rungolla, mikä Coltonillakin on, niin ei vaikka kuinka yrittää, niin ei sitä juoksussa pärjää. Mutta se, että kun se tuli viimeisenä sieltä sinne areenalle, niin koko areena huutamaan ja sillä lailla semmoinen kauhea semmoinen kannustushuuto päällä, että se tuntui melkein sydämensä asti semmoinen Joo. Eikö se päässyt aikarajaan? Melten. Joo, kyllä. Moni ei päässyt, tai oli muutamia, joo. Niin hän pääsi. Niin se oli uskomaton semmoinen semmoinen osoitus siitä, että just tommoinen yksi urheilija, joka ei välttämättä ole aina sillä podiumin käreissä tai top 10 esimerkiksi, niin kuitenkin sillä on hirveä merkitys sille yhteisölle ja porukalle, jotka siinä on katsomassa. Niin, kyllä. Ja tässä tosiaan sunnuntai juoksulaji, niin oli järjestetty sinne Pendor Villageen. Joo, tuo oli hyvä muutos. Tämä oli hauska seurata, kun tiesit, että ja sitten mieti sitä urheilijaa kuitenkin, sä juokset siellä pitkin tai sitä niin Vendor Villagea, ja siellä on kauppoja vasemmalla oikealla, ihmiset shoppailee ja huutaa.
Ja sen huomasi, sen kuuli, missä Harry Lightfoot ja Lucy Campbell meni. Joo, Sen kuuli. Kyllä. Se meni se aalto pitkin sitä areenaa. Ihan käsittämätön meukka. On se varmaan makea juostakin tuolla, kun koko ajan ne katsojat on siinä se koko matkan varrella, niin ihan varmaan on tosi makea kokemus. Aivan varmasti. Siis todella ja jos ajatellaan, että alun perin tämä laji oli tarkoitus, että se tehtäisiin samalla lailla kuin viime vuonna, eli ulkona juoksureitti, tullaan sisään, tehdään nuo kiipeilyt ja muut. Mutta koska siellä oli luvattu saetta, niin se Katie Henninger tuossa Sevanin podcastissa sanoi, että he niin edellisenä iltana teki sen päätöksen, että koska se ei ole reilua, että jos on tietylle hiitille saetta ja tietylle ei, niin pidetään sisällä, tehdään sisälle se juoksurata ja muut. Tuo oli mun mielestä niin toimi paremmin kuin se, jos olisi ollut ulkona. Joo. Koska jos ajatellaan, että nyt sä pystyt sisällä niin liikkumaan paikasta toiseen hyvin nopeasti ja koko ajan seuraamaan silläkin lailla sitä juoksua, sun ei tarvinnut ulos mennä, ei ollut pitkä matka ulkoa sitten taas sinne niin areenalle. Omalle paikalle, niin. Niin, tuohon oli niin täydellinen ratkaisu. Kyllä, oli. Kyllä. Ja just pääsi lähelle niitä urheilijoita. Jep. Se oli mahtavaa. Jep. Ja sehän se niin kuin kuitenkin miettää sitäkin, että mekin mennään sinne ja me maksetaan siitä, että me nähdään asioita, niin onhan se hienoa, että se sitten niin kuin tuodaan nimenomaan siihen naaman eteen. Kyllä. Siitä Granite City top 3 naiset ja niin siitä miehet ei silleen yllätä, että toi Garard otti sen. Joo, ei niinku juokseessa, eikö se ole Gamesissakin vienyt kaikki? Se on nähty, juu, on. Ja se on niinku monastikin, sehän jonnekin ohi veti silloin sen yhden lajin aikoinaan Gamesissa, niin ohi tosta tolleen vaan. Siinä mielessä se muutenkin semmoinen vähän hurjapää tyyppi motocrossia ja kaikkea muuta harrastaa vielä niin tähän kaiken päälle. Et on silleen tosi kova setti. Ihan kyllä. Sittenhän meillä oli sunnuntaina myös noita purbeita ja valakyykkyjä. Aika huisia meininkiä siellä uskomaton vauhti. Ja tosiaan Lusilhan ei tuossa ranteen kanssa niin kuin ollut kauhean hyvät meiningit. Hän jossain vaiheessa katsoi, kun somessa hän rinnalle veti silleen, että toinen käsi jää suoraan eteen. Ja ei mikään ongelma. Ja totta kai nämä painothan on semikevyitä sitten naisille, mutta kuitenkin niin kuin pystyy tekemään. Että sekin kertoo aika paljon siitä urheilijasta, että mitä on niin kuin valmis tekemään sitten. Että on kyllä kova setti. Kova setti kaikin puolin ollut. Mulla tuli tuosta lajista semmoinen toi OHS Burbe-homma. Joo, on se semmoinen, hirveästi toistoi pitää nopeasti tehdä, mutta musta se oli vähän semmoinen niin täytelaji, että tavallaan tuohon olisi voinut tehdä paljon mediaseksikkäämmän lajin eri liikkeistä. Niin. Mulla tuli semmoinen fiilis, että kunhan nyt joku laji vaan tähän ja tapetaan jalat. En mä tiedä, tuliko teille semmoinen fiilis? Okei. No mä en edes ajatellut sitä tolleen. Niin, en mä tiedä, onko kukaan muu ajatellut. Mulle tuli semmoinen fiilis, että laitan tähän tämmöinen laji, kun ei muuta keksi. Mulle taas tuli semmoinen laji, että siinä mun mielestä se oli aika sillä lailla hyvä, että siinä sai semmoisia kaksinkamppailuja. Sitä ne varmaan yrittikin, että siinä tulisi semmoisia tiukkoja loppukirjoja ynnä muita. Ja se oli myös hyvä semmoinen esimerkki Harry Lightfootista se, että kun se laittoi kaikki peliin. Se siis näki, että se alusta lähtien, niin en säästele sillä lailla, että en jaa tätä, että okei, mulla on 10 kierrosta, niin, vai 8 kierrosta, kun sitä oli, 10 kierrosta sitä oli. Niin että en lähde nyt alussa kovin kevyesti, vaan ja kiinnitä loppuun. All out saman tien. Ja se oli mahtava seurata, että kestääkö loppuun asti.
Niin. Siis justiinsa, ja varsinkin siinä vaiheessa, kun yleisö tulee sitten lopussa mukaan. 2 viimeistä kierrosta yleisö koko ajan hurraa siinä, Niin. että jaksa vielä. Niin. Joo, Ja ja kyllä se siinä Lightfootin tunnelmaa yleisön saatiin. huudatus sinne loppuun, niin oli se kyllä aivan jäätävä Joo, tuossa videossa. Näsä. joo. Se on, Harry Lightfoot onkin siis mä en tiennytkään, että se on noin kova showmies, mutta se oli täydellinen showmies tuolla. Oli. Oli. Ihan jäätävä. Ja siis ihan uskomaton, ja en ole silleen häntä varsinaisesti kauheasti seurannut, kun vasta sitten, kun tiesin, että hän tulee niin kuin backfillin tuonne Rogueen, ja ehkä se kertoo, mä näytän tässä meidän yhteiskuva hänen kanssaan, niin se varmasti kertoo niin kuin teille kaiken, että mikä se niin kuin oli miehiään. Sillä niin se, hyvä muista. mä sanoin, että hei, että Harry, come here, let's take a selfie. Niin mä sain tän. Mä sain tän. Mä olisin, joo, okei. Otetaan vielä sellainen, missä mekin ollaan. Missä näkyy muutkin? Siis ihan käsittämään siisti tyyppi. Ja aivan huipputyyppi. Sitten hän oli vielä sellainen, että there's a creepy guy at the back. Mä sanoin, yeah, that's my husband. Siis niin kun, todella niin kuin sanoit, niin showmies, mutta ei pelkästään showmies, mutta sitten sekin niin kuin, että silleen niin kuin hauskalla tapaa, että ei ole sellainen, että yritetään liikaa asioita. Tosi symppis ja aito. Joo, todella aito. Kyllä. Ihan uskomattoman hauska tyyppi niin kaikin puolin. Ja nyt sitten tosiaan seurannut häntä tälleen vähän enemmänkin. Kyllä siis huumoriäijä. Britit kai yleensä on aika ilmeisesti on jo. Hyvää huumoria. Joo, ja siis ne, jotka on katsonut joskus niin mikä toi nyt on, Monty Pythonia, niin kyllä siis kyllä se on. Tai Little Britain tai jotain muuta. Joo, jompikumpi, joo, kyllä, että kyllä se niinku ihan hyvää settiä ne osaa niin vetää. Sittenhän siellä oli taas säkkiä vietiin ympäriinsä ja niin siinä oli semmoinen kevyt kaikkien lempparipyörä mukana ja kyllä siinä varmasti jalat on niinku hapoilla ollut nyt, kun tosiaan sanoit tuosta valakyykystä ja urpeesta, niin voi vaan kuvitella, miltä tuo on tuntunut tuo niin kuin säkin kanto tuossa vaiheessa. Olisiko tämä sellainen laji, mitä lähtisitte kokeilemaan? En missään tapauksessa. Jos sanotaan noita lajeja, niin en mä kyllä lähtisi ihan tosta vaan niin testailemaan mitään noista. Ei ne ole mikään näyttänyt semmoiselta, että jipii, tämähän on mukava. Ja ei se ihmekään, että justiinsa kun näissä Boys Interruptedissa ja Sevarin podcastissa käsiteltiin tätä Rogue Invitationalia, niin siellä oli mainittu semmoinen, että tämä oli niinkö rankin CrossFit-kisa, tai sillä lailla sanottu, että meni top 3 rankimpien CrossFit-kisojen listauksessa. Että en muista, oliko se 2008 vai 2009 on kaikki sanoo, että se on ollut kaikki aikojen rankin ja kukaan ei halua enää muistella sitä, kun se oli niin hirveä. Mutta tämä oli myös semmoinen kuulemma, että siellä oli joku naiset jopa pukuhuoneessa itkenyt sen takia, kun ne ei ollut enää jalkoja löytänyt lajien jälkeen. Ja eikö joku sanonut, että se täällä Rogue Invitationalissa laji, missä oli ne takakyykyt, niin moni urheilija että tämä on rankin eventti, mitä ne on ikinä tehnyt missään kisassa. Joo. Kyllä. Eikö ollut? Joo. Taisin siihen kanssa törmätä. Oli se kyllä niin kuin, siis
kaikki nuo lajithan, niin nyt tiedetään, että mitä se niinku roguessa on. Sehän on aina vähän semmoinen, niinku, että oikeasti, koska voimanaiset ja miehet on siellä, niin sehän on ollut aina vähän kautta aikojen semmoinen vähän kovempi setti. Että ei silleen niin kuin tule varsinaisesti yllätyksenä, mutta kyllä siis niin kuin, tavallaan odottaa sitä, että me nähdään se, että siellä ollaan oikeasti ihan töttörö, että se ei ole vaan sellainen niin kuin just another CrossFit competition. Että se sillä lailla, kun siinä on ne painavat kyykyt, niin tosi moni, kaikki ketkä harrastaa, niin ne tietää, että se on painava kyykky, hyvä, kun saan ykkösen sillä tyyliin. Ja sama se penkkihomma, tavallaan se kontrasti siinä, että nämä on oikeasti vahvoja niin kuin naisia ja miehiä. Niin tämä niin kuin selventää sitä tosi paljon, että minkä näköisiä liikuttaa Metconin sisällä, niin se on ihan niin kuin älytöntä. On. Siis on painot aivan käsittämättömiä. Ei mitenkään päin. Siis voisi itse kuvitellakaan, ja vaikka ne suhteututtaisiin kuinka hyvin, niin ei. En usko, että musta ei olisi tohon ihan niin kuin 100 varmasti. Tuossa niin yksi, mikä ehkä kans oli mun mielestä ihan sikasiistiä, niin oli se, että näki selkeästi, että Roman Krenekov niin on oikeasti tommonen niin kuin ystävällinen karhu. ja breakdance, se heitti sen sinne Italiakoon. Italiakoon, Kyllä. Tulee vaan sieltä ja sitten, että on itse siinä vieressä vielä niin kuin, ja näkee sen, että kuinka siistiä niin kuin iso. Ja hänkin on niin kuin iso mies. Siis, näettekö sen kädet? Meikäläisen naaman kokoinen. Joo. On karhu. Joo. Siis kyllä on niinku semmoinen niinku mesikämmen. Ja tosi ystävällinen kaikin puolin. Eikö jostain me selvitettiin myös sitä, että se on tehnyt semmoisen semi-vikkosalomaisen vedon, että hän ei ole niinku puhunut englantia, vaikka hän on osannut, että sillä oli se tulkki ja kaikki niinku viimeiseen asti, että hän ei mukaan puhu osaa englantia ja ihan sujuvasti se puhuu kuitenkin. Ihan siis hauskoja settejä. Tosi pieniä juttuja, niin jostain kummallisesta niin aina tipoittain kuuluu jostain. Ja ne ehkä tekee vielä enemmän niistä sellaisia niin kuin meidän ihmisiä. Kyllä. Jos siinä niin kuin on sellaista niin saatte kiinni mitä ajan takaa. Aikaisemmin puhuttiin niistä highlighteista, niin kyllähän mulla tässä nyt vielä niin kuin yksi semmoinen highlight oli, pääsitte teki siihen sillä lailla osallistumaan. Haluatteko itse kertoa, mitä tapahtuu? Niin, kumpikaan ei muista enää. Punneruskisa. Siellä tapahtui niin paljon kivoja asioita, että niin, että tiedetään, että mikä se oli se? No, sehän lähti siitä ideasta, että teikäläinen hyvien kontaktien kautta Lawrence Pittiltä sai vähän sillä lailla, että no meillä olisi tässä vapaaehtoisia tekemään jotain. Ai niin joo. Lawrence Smith sitten sanoi, että joo, no tässä olisi, keksitäänpä jotain. Siinä he on. Ja siinä me sitten tehdään sitä punnerretaan ringsalia ja ylös. Kyllä. Pääsi jumpalle, vaikkei sinne halunnutkaan. Kyllä. Ja tuli isolta screeniltä ja kaikkea. Joo, joka paikasta. Mutta tässä tullaan just siihen, että se varmaan Laurenilla se tarkoitus oli, että siellä joku meistä niinkö romahtaa ja sitten voidaan palkita sitä, että oli rankkaa. Mutta kun me veitti koko 3 minuuttia ja sitten niin siitä tuli vähän sillä lailla Laurelillakin, että voi paska, että ei olisi pitänyt näin helppoa. Niin, näin helppoa nuille. Mitenkä tässä nyt näin kävi, että olisi miettinyt 2 kertaa, että ketä pyytää. Niin. Se olisi ollut kyykkynä paljon pahempi. Punneruksessa vähän lepäät siellä alhaalla, niin sen kyllä jaksaa helposti.
Niin. Mutta Mutta tosta siitähän... me saatiin vippiliput niin palakinnoksi, että siinä mielessä oli ihan jees. Niin, ja Sepä sitten se. kiitos vaan teille, koska sitten meikäläisen suurin niin haave siinä mielessä toteutui, että pääsi tapaamaan itse professori. Joo. Ja pääsi keskustelemaan hänen kanssaan urheilijoiden turvallisuudesta kilpailuissa. Joo. Meillä oli pitkä 20 minuutin keskustelu siitä, että kiitos vaan teille, että sain hyötyä tästä teidän palkinnosta. No siis, Se oli kyllä Oli vähän siisti. reissu. Anuahan sä saat kiittää siitä että Anuhan, tai miten, me käytiin katsomassa se paikka, sitten todettiin, että tää näyttää ihan ok vippitilalta, mutta ei täällä välttämättä niin paljon tule vietettyä aikaa, niin ja se oli niin hiljainen ja tyhjä, niin ennemmin sitten tosiaan niin kuin ihmisten seassa. Siellähän oli ne legendojen tapaamiset, ja sitten siellähän Late kävi niitä vahvimpien miesten kanssa. No hän kävi siis heidän kainaloissaan siellä. Niin, niin sehän oli niinku ehkä se juttu siinä. Noin niinku yleisesti niin toi oli ehkä taas semmoinen kokemus, mistä niin kuin ammentaa ehkä omaankin treeniin ja tekemiseen paljon juttuja. Ja lähinnä se, että pääsi tapaamaan ihmisiä, ketä on niin seurannut heidän uran ajan, pääsi sanomaan sen heille ja sitten tavallaan keskustelemaan semmoisia vähän niin kuin niitä juttuja, jos saatte kiinni. Et just sekin, niin kuin, että ja näkee meidän omia poikia tuolla niin kuin isolla lavalla ja pääsee kannustaa ja tällaista. Kyllä siinä on niin kuin semmoinen omansa mun mielestä tällaisessa niin kuin, kilpailumatkailussa. Mutta olihan toi Rogue, kun siellä oli Jonne ja Henkka, niin olihan se ihan eri fiilis olla siellä, kun on niinku omia poikia ja sillä tuntee jollain tavalla molempia. Niin on. Ihan eri fiilis, kun ei ollut suomalaisia siellä. Niin. Sen takia oli tosi kiva olla niin kuin Jonne ja Henkan kanssa ja takia. Joo, ja ehkä sekin, että tavallaan itse ei ole koskaan käynyt silleen noissa regionaaleissa tai kun semeissä, niin se, että on tuommoisessa isossa kilpailussa vaan yksinkertaisesti ja sillä siisti. Mitä niin, no me nähdään, kun Ilkka ei tässä ole, niin me pystytään siitä puhumaan. Hänelle ehkä menisi semmoinen niin kuin mitalli siitä, että hän oli niin kuin kaikista suurin fanboy siellä, että oikeasti niin kuin juoksi nimmareiden perässä sun muuta, ja sanoi siitä, että ilmeisesti Stadil Stalloneen niin on menossa joitain paitoja palkinnoksi. Joo. Aika kova. Ja sitten just kun Ilkka oli siellä ottaa niitä nimmareita ja kuvia, se oli heti perjantaina, silloinhan me saatiin ja Ilkka sai niinku suurimman osan niistä. Jep. Niin sitten se ja muutkin rohkeni tulla sinne. Kun me oltiin Ilkan kanssa yksin siellä, sitten lauantaina oli enemmän porukkaa, sunnuntaina enemmän porukkaa, niin tavallaan Ilkka näytti tien sinne, että hei tänne saa tulla ja se on niinku ihan tänne fine. Saa tulla. Jep. Fanittaa ja hakea niitä nimmareita. Että sitten... Jep, ettei tarvii istua paikallaan niin kuin kirkossa. Ei, joo. Mitä Ilkka? Niin, kyllä. Siis mähän olin niin kuin pikkulapsi karkkikaupassa, niin kuin sanottua. Siis kyllä. Kaikki mahdolliset tämmöiset niin kuin mahdollisuudet piti käyttää hyväksi. Niin kuin varmaan näitte, mä tiedän, että te niin kuin hiihittelitte ja nauroitte sitä meikäläisen niin kuin semmoista pikkulapsimaista ilmettä, kun esimerkiksi mä kävin hakemaan se Oliver Kerstettenin nimmari, ja sitten kun se lähti siitä, mä käännyin ja lähdin kävelemään teitä kohti, niin se ilme, mä voin kuvitella sen mun ilme, kun se silmät vaan loistaa, ja mä kävelen Paijan kanssa, että jös, mä sain Olivian nimmari. Mutta en mä olisi välttämättä itsekseni mennyt sinne, kun sä menit eka, ja sitten mäkin uskalsin, mäkin vaan koko ajan menin sinne juttelemaan ja pyytää niinku kuvaa sun muuta. Ja...
Niin. Niin. Joukossa että pitää saa olla aina yksi hölmö, Kyllä. jolla ei Pitää ole olla. Ja rajoja. meillä oli ihan... Joo, sen Suosittelen jokaiselle... Jep, suosittelen jokaiselle, joka niin kuin meinaa lähteä johonkin reissuun, että ottakaa yksi lappalainen mukaan, niille ei yksi mitään hätyä. ilkkamessi. Kyllä. Niin kuin se niin tuo sitten muillekin sitä niin kuin tavallaan turvaa siihen tekemiseen, että ettei voi sinne niin kuin muun muassa yksin tekemään, niin kuin näkyy tässä, niin siellä hän niin on niin sanotusti jahdissa. Siellä pienessä jahdissa vähän heiluttelee. Joo. Ei, tuuppa sitten käymään täällä ennen kuin lähet. Kyllä. Se oli vähän niin kuin kalastusta siinä mielessä, että kun sä hoksasit sen, että miten sä hoksasit sen, että miten sä saat huomion sieltä ja miten sä saat, kuinka paljon sun pitää huutaa ja heilutella. Ja se oli just semmoista, että sä sä olit hiljaa paikallaan, katsoit, että kääntyykö se James Breakin pää tänne päin, ja sitten kun se kääntyi, niin heti semmoinen hirveä heiluttelu huuto päälle. Niin kyllä sieltä aika hyvin sai niitä huudella. Saatoin huudella ehkä itsekin Alex Kazania paikan päälle, että ei siinä siis, että ihan myös rohkaistuin, niin kyllähän sitä niin kuin porukassa nauraskeltiin näille tällaisille. Joo. Maireen hymy. Ja siis, jos mietitään se, että minkä takia ei viittiisi tai ei kehtaa jotain tehdä, että me ollaan maksettu 300 € siitä, että me istutaan siinä. Niin otetaan siitä kaikki hyöty irti. Et kyllä se on ehkä se semmoinen juttu. Laskitko sä yhtään monta nimmaria, sä sait kaiken kaikkiaan? Kyllähän mä ne laskin. Mä sain varmasti yli 10. Kun mä sain niinkö Jonnelta, PK:lta, Henkalta, sain Heililtä, sain Daniel Brandonilta, sain Brooke Walesilta, sain Olivialta, sain Krennikovilta, sain Jason Hopperilta, James Breakilta, Jeff Adlerilta. Ketähän muita siinä vielä olisi? Roman Krennikov. Niin, siinä olisi kuitenkin niin suuri osa niistä. No tietenkin Brent Fikauski ja Käpi Mikala oli niin sellaiset sieltä VIP-tilasta haetut nimmarit. Kyllä sinne aika lailla olisikohan lähelle 15. Nee. Tää vai? Joo. Tämä tässä näin. Sen viittaan paitaani. Hei, mulla tuli mieleen highlight, kun tulee vähän näihin nimmareihinkin liittyen. Kun Jeff Adler, oliko se vikalajista, kun tulee maaliin, se hiffaa, että se voitti. Sen piti tiettyyn aikaan tulla maaliin ennen muita. Niin sehän juoksi siitä me oltiin siinä meidän katsomassa, juoksi siitä läpi. Ja se vaimo oli se takan, se meni sitä halaa ja pussaa. Niin meikäläinen seisoi siinä ihan vieressä ja sitten kun se tulee takaisin sieltä taas sinne kentälle, niin sitten mä nyrki pystyyn ja sitten Jeff Adler siihen kanssa nyrkiä meni takaisin. Se oli mun highlighti. Se näkyy vielä live-lähetyksessä se tilanne. Niin näkyy. Se oli mun highlighti. Jeff Adlerin kanssa nyrkit. Kivet, joo. Kyllä. Ai vitsi. Miten meneekö jatkoon? Lähdetäänkö ensi vuonna uudestaan? Mä oon hommaamassa lippuja, mutta kun ne ei ole vielä julkaissut nyt, että mistä niitä saisi ostettua, niin mä oon tuskassa. Mistä saisi ostaa ja mihin me ollaan menossa? Niin, mä oon kaikki tämmöiset mustat torssit käynyt läpi ja yrittänyt vaan kysellä, että hei, että onko teillä jo noita Runway Invitational lippuja myytävänä tiskialta, mutta ei ole vielä. Ei varmasti, joo. Mutta totta kai, eiköhän me aleta järkkäilemään ensi vuonna samanlaista reissua, on se kuitenkin nyt on niin mahtava reissu. Joo. Oli kyllä mahtava. Kyllä. Mä luulen, että kun meikäläinen täällä
meidän boksilla niin hehkutellut aivan ylettömästi, niin sillä voi olla, että täältäkin saa enemmän lappilaisia mukaan, mitä tällä kertaa, että saattaa olla, että yhdestä lappilaisesta yhtäkkiä tulee 10. Joo, mitä enemmän, niin sitä parempi. Joo. Kyllä, siis nythän seuraavana niin kun vuoden viimeiset kisat periaatteessa on World Fitness Projectin finaali tuolla Tanskan maalla. Allekirjoittanut lähteen sinne. Mä en ole ihan varma vielä, että mitä kaikkea mulla siellä on tehtävälistalla sitten, mutta mä voin sieltä sitten reportoida, että minkälaista siellä on, että jos niin kuin kiinnostelee tietää, tai nyt varmaan kerro, vaikka kukaan ei halua kuullakaan. Meidän ryhmään sinne viestiä sitten, että kattokaa, kuka täällä on. Joo. Kattokaa, ketä nää, ootteko näitä nähnyt? Joo. Ja varmaan mielenkiintoista niin vertaa Rokue Fitnessiin, että mikä meininki siellä on, miten siellä on hoidettu asiat, niin miltä se näyttää ylipäätänsä niin kaikki niin, kyllä, ja sitten tavallaan niin kun, nythän mä menen tuonne töihin, että voi olla, että se näkymä on aika eri. Et verrattuna sitten tuohon, että ollaan käyty olutmaistiaisissa ja se oli kyllä, sanotaan näin, että Brewdogin maistiaiset oli hienot, oli hyvät, saatiin siihen semmoinen kiva kahvi, mikä mulla on ihan 24/7 käytössä, varsinkin työaamuina. Sama, mutta kyllä siis, kun se oli semmoisessa vähän hälyisemmässä paikassa, niin siinä meni vähän ohi niin kuin ne kertomukset, mitä ehkä olisi olettanut. Kyllä mä vähän yritin keskittyä siihen kuuntelemiseen, mutta tämmöinen ADHD, niin kisanpäivä numero 2, niin mulla meni silleen vähän ohi osa, mutta tulipahan käytyä ja tulipahan kokeiltua. Joo, ei se ollut tyyris. Mitä se oli? 11-12 puntaa se tasting, ja sait siihen sen $20 termarin vielä. 25 niin ilmatteeksi. Niin. Se oli niin kuin, siinä sai rahaa. Et jos olisin tiennyt, niin olisin tehnyt Anu Peltokankaat ja tehnyt niin, että mennyt vahingossa perjantaina ja lauantaina. Joo. Vahingossa otin perjantaille. Vahingossa varattiin Pehjalaa, joo. Joo. Mutta eipä siinä mitään. Eiköhän me pistetä tätä purkkiin ja sitten ruveta ihmettelemään muita juttuja.